Nyt ollaan matkasta Viinistä Nürnbergiin, tai mikäli oikaa paikan nimi on Saksan puolella, ja sieltä sitten Leipzigiin. Jos kävi tuuri sinänsä, että sähköpyörä tuo yksi kaveri tuli tuohon invapaikoille, niin sai hissin ilman varausta kanssa tänne ylös. No, siinä olisi samaan mennyt ne invapaikat, niin tässä ei ole oikein paikkaa meikäläisen, vaikka tää reilijuna ei tarvinnut varsinaisesti mitään istumapaikkavarausta, mutta toi muut on vähän hankalia pyörätuolis, niin mä oon nyt tässä käytävällä ja sitten henkaan seuraavat 4,5 tuntia. Ihan ok kokoinen ilmavessa löytyy täältä junasta. Nürnbergissä. Nyt ollaan oltu Nürnbergissä ja meidän oma juna oli pari tuntia ainakin jo myöhässä, niin sitten vaihdettiin tuota toista, mikä oli alkuperäisessä suunnitelmassa. Ja nyt ilmeisesti ensimmäistä kertaa, tai ollaan saatettu aikaisemminkin, mutta nyt ainakin tuntuu siltä, että ollaan juna ykkösluokas, joka meidän noit reililipuut kuuluukin. Ja tässä on kyllä tosi hyvä alue tällä hetkellä. Meillä tulee vähän hikki, kun yritettiin inua ovista sisään, mutta ne ei auennut ollenkaan. Nyt on vähän kumminkin tässä ja toivotaan, että päästään tänään Leipzigiin. Tervetuloa tsekkaa meikäläisen kämppä. Nyt on saavuttu tänne Leipzigiin ja eilen itse asiassa tultiin jo, mutta tää on se paikka, mihin meillä oli tarkoitus saapua. Tultiin sitten yksi päivä aikaisemmin. Mulla on täällä ihan kiva kokoinen ilmahuone. Siinä löytyy pari sänkyä ja kivaa vihreätä näkymää löytyy sinne päin ja lähdetään tsekkaamaan vielä toi kyyppäri. Täältä löytyy hyvin tilaa ja sit on loistava eli korkeussäädettävä suihkutuoli. Eli pystyy tuota, en oo siis vielä koittanut, eli nyt saattaa mennä ihan väärin kun lähden taittelemaan tätä, mutta Oi, sori. Eli saa ylös ja alaspäin, eli vähän siihen sen tarpeen mukaan. Mikä tasolla on itse helppo siirtyä ja sit löytyy vielä käsituet, jotka tulee alas ja saa molemmille tuojille. Eli jos on tasapainon kanssa ongelmaa, niin saa molemmille tuojille tukea. Eli tässä on aika hyvä hotellisuihkutuoli, pakko sanoa. Kyllä on kyllä tyylikäs huone. Tilaa löytyy hyvin. Todi, mikä plääni? Nyt ollaan lähdössä testaa tuosta Turingerhoffia. Yhtä tätä Leipzigin vanhimpaa tuota ravintolaa ja sen juuret ulottuu tonne 1400-luvulle. Mielenkiintoista lähteä kokeilemaan saksalaista ruokaa. Mulla on sellainen mielikuva siitä, että se on lihaa, makkaraa ja tästä perusruokaa pitäisi sopia mulle. Nyt ollaan tultu tänne Turingerhoffiin, Leipzigin vanhempaa ravintolaa. Ja kyllä ainakin mulle tulee Saksasta ekana mieleen liharuuat ja makkara ja näin poispäin. Ja nyt on edessä tällainen snitseli, että näyttää oikein hyvältä ja iso kuho tossa hollandeissa kastiketta, niin ei muuta kuin lähdetään maistelemaan. Hyvältä maistuu ja se oli vasta ilman kastiketta. No niin, nyt on vielä snitselit syöty ja pakko sanoa, että oli kyllä oikein hyvä. Että mä oon joskus jopa pitänyt tuota snitseliä vähän sellaisena kuivana ja tyysänä vaihtoehtona. Tietysti kun ostanut itse jostain Suomesta pakastealtaasta se, mutta
tuli tää se kunnon saksalaisen ravintola ja sai hyvällä hollandaise-kastikkeella sen, niin oli kyllä ihan älyttömän maukas ja hyvä ateria. Suosittelen kaikille tulemista tänne, jos tuutte Leipzigiin. Nyt meillä on tällainen perinteinen saksalainen jälkiruoka tässä ilmeisesti sesongin tuotteesta. Eli jos mä ymmärsin oikein, niin näissä on vähän niinku perunaa ja jotain tällaista rahkaa kermaviiliä tai muistuttavaa ainesosaa. Ja onks tässä sitten omenahilloa ja jäätelöä ja mansikoita vielä sen lisäksi. Näyttää hyvältä. Nyt kun sitä on maistanut, niin kyllä sit tulee mieleen vähän niinku pannukakku, että jäätelöä ja hilloa ja sitten vähän tuollaista sokeria, mutta on kyllä ihan älyttömän hyvä. Ja ei kyllä maista edes niinku tajuisi, että tää on tehty perunasta, mutta on kyllä mielenkiintoinen kokemus. Ravintola on ihan hyvä sisäänpäsy pyörätuolille. Näköjään täältä löytyy vielä ihan kivan oloinen illanvessakin, että ei nyt ehkä maailman levein tästä kohtaa, mutta kyllä tää ainakin manuaalipyörätuoli mahtuu asentoon asioimaan. Hyvä kokemus kokonaisuutena tää ravintola. Nyt on Thuringerhof testattu ainakin joidenkin laskelmien mukaan Leipzigin vanhin ravintola, jonka juuret yltää 1400-luvulle. Se oli kyllä oikein hyvää ruokaa. Tosiaan se schnitzel oli paljon maukkaampaa, mitä on Suomessa ainakaan testannut. Ja se hollandaise-kastike teki siitä täydellistä ja ne kauden kasvikset, niin oli kyllä hyvä kokonaisuus. Ja ilmavessakin löytyy sisältä, niin jos kiinnostaa saksalainen ruoka ja vähän ravintolahistoria Leipzigissä, niin ei muuta kuin tänne. Tässä taustalla näkyy tuollainen Bruulin katu ja se on kuulemma tässä City Centerissä yksi pisimpiä ja myös vanhempia. Tässä on aikanaan käyty ilmeisesti myös turkiskauppaa ja monenlaista kauppaa ja juutalaisia on ollut paljon. Ihmisiä Kanadasta asti joutuu ostoksille tänne. Mennään tutustumaan Saint Niklasin kirkkoon tuohon sisälle. Mulla näköjään äänikin lähtenyt tosi pahasti jo pois, mutta käydään katsoa kirkkoa sisältä päin. Jos meikäläisen näkymystä kysytään, niin tämän Leipzigissä on kyllä astetta tyylikkäämmät yliopistorakennukset. Nyt ollaan tämän Augustuksen aukiolla ja siinä taustalla näkyy oopperatalo ja heti toisen puolella sitten tossa hienon suihkulähteen takana on sitten konserttitalo. Että Leipzig on täynnä kulttuuria ja kuuluisia muusikoita ja säveltäjiä. Tässä on tällaista yliopiston chillailualuetta ja tuossa takana näkyy kuulemma joku vanhan yliopiston osia.
mistä pääsee sitten sisälle. Et hienosti yhdistelty uutta ja vanhaa. The most important part of the day. Tää tuo onnea. Taustalla näkyy vanha kaupungintalo, joka ilmeisesti on nykyisin Leipzigin kaupungin museona. Ja tässä on sitten päämarketti täällä. Ja nyt kun on perjantai, niin perjantai ja lauantai on kuulemma hyvä markettipäivä täällä. Eli meno on parhaimmillaan. Yeah. Nowadays the choir masters this. Toinen kokonainen päivä täällä Leipzigissä. Eilen käytiin jo syömässä vähän saksalaista ruokaa ja jäänen opastetuun kierrokseen, mutta mua ei rehellisesti sanottuna niin kipeä olo, että ei sitten jäänyt ihan hirveästi mieleen, että kurkku on ollut monta päivää aika kipeänä ja eikä nousu ikään kova kuumekki. Ääni on kyllä edelleen pois, mutta nyt on ihan ok olo, niin lähdetään vähän taas kiertämään. Eli aloitetaan varmaan tuosta Bach-patsaasta, että se on kumminkin varmaan yksi maailman historian kuuluisimpia säveltäjiä ja musiikkimerkkihenkilöitä, niin lähdetään se tsekkaamaan. Ja hänen kotikirkkonsa, jos olisi nyt auki, eikä se taisi olla kiinni, kun käytiin tuolla opastetuun turistikierrokseen, eli sitä kohti. Taustalla näkyy Tuomaan kirkko ja Johann Sebastian Bachin muistopatsas, jossa toinen tasku on käännetty nurinpäin, joka on muistutuksena tämän Leipzigin kirkkojen kanttorin jatkuvasta rahapulasta. Kai tässä on käynyt aina perinteinen taiteilijan elämä, että aletaan arvostaa taidetta ja tekoja vasta sitten kuoleman jälkeen. Rahat on loppuun ollut siinä elämän aikana koko ajan. Netin mukaan tuohon Bachin jatkuvaan rahapulaan saattoi vaikuttaa myös se, että Bachin oli tusinan verran lapsia. Ja se on itse asiassa haudattu myös tuonne sisälle lähelle alttaria. Mä oon tosiaan muutaman kerran aikaisemmin käynyt Saksassa ja sitä currywursti on tullut testattu aikaisemminkin. Tää on mun mielestä oikein tällainen toimiva grilliruoka tai mikä tää nyt onkaan. Alun perin ilmeisesti Berliinissä, mutta pitäähän sitä maistaa, vaikkei vielä ollakaan Berliinistä. Eli tässä on niinku erikoisjuttuna tää karrilla maustettu tomaattisose. Ei muuta kuin maistetaan. Tähän tuli joku sämpyläkin mukana, sitä mä en olisi tarvinnut mihinkään, mutta sellainenkin tuli. €3.80 hinta, aivan loistava setti. Kannattaa kokea, jos tuut Saksaan. Nyt on currywurst syöty ja kyllä se näin muutaman vuoden välein maistuu ainakin hyvältä. Ja seuraavaksi lähdetään tutustumaan Hauptbahnhofiin tai johonkin vastaavaan, eli Leipzigin päärautatieasemaan, missä pitäisi olla ilmeisesti myös semi-iso ostoskeskus. Ja sitä on kehuttu monessa paikkaa ja jossain suomalaisessa listauksessa on myös top 5 paikkoja, mitä kannattaa kokea täällä Leipzigissä, niin täytyyhän se käydä tsekkaamassa, eli päärautatieasemalle. Netti osasi kertoa, että Leipzigissä opiskelee paljon muusikoita ja ne järjestää usein sitten katuesityksiä täällä tietysti pikkurahan ja vähän isommankin rahan toivossa. Ja sen on kyllä huomannut, en tiedä tietysti, että onko paikallisia musiikkiopiskelijoita, mutta on törmännyt pari tosi taidokkaa se katumusisointiesitykseen tässä jo ihan lyhyen ajan sisällä. Eilen käytiin tutustumaan tähän Leipzigin yliopistoon.
Tää on tietysti monta rakennusta ympäri kaupunkia, mutta näihin rakennuksiin erityisesti. Tää on ihan hyvin noita pyörätuoliopasteita ympäri yliopistoa, että mistä on helppo kulkea ja mistä menee ramppeja ja näin poispäin. Ja tää on tosiaan Euroopan yksi vanhempi yliopisto, yli 600 vuotta ollut toiminta. Ja jo keskiajalla täällä on opiskellut suomalaisia. 1430-luvulla myöhemmin Turun piispana toiminut Konrad Pitz opiskeli täällä. Nyt taidetaan tää päärautatieasema Ostaris sisällä ja kyllähän täällä paljon kahviloita ja ostosshoppailumahdollisuuksia on. Hissit menee ylös alas ja todennäköisesti Invavessakin löytyy. Frozen show tehty itse. Varmaan tälleen niinku amatöörinä tuli laitettu liian vähän tuota itse tavaraakin. Mä en ole itseasiassa varmaan, onko tää jotain maustettua jogurttia, vaikka tää jäätelöä ja sit noita toppingeja, niin niitäkin olisi voinut äänkeen näköä vielä reikusti enemmän, mutta testa taas. Kyllä tää varmaan on. En tiedä, ei maistu ihan ehkä jäätelöitä. Teisikään ihan jogurtia, jotka on maustettu, mutta olisiko se jotain maustettua jogurttia? Hyvä se joka tapauksessa on. Nyt ollaan täällä Leipzigin näköalatornissa. Tää on 142 metrinen torni ja tuonne ihan huipulle ei pääse kyllä pyörätuolilla, mutta yli 120 metriä tähän ravintolatilaan pääsee kyllä pyörätuolilla ja tästä löytyy Invaveskikin. Tän paikan on suunnitellut sellainen arkkitehti kuin Hermann Henselmann, joka on suunnitellut myös ton aika kuuluisan Berliinin TV-torni, joka on ainakin itsellekin tuttu, vaikka en ole siellä ikinä vieraillutkaan. Tää on ihan tässä yliopiston vieressä ja ilmeisesti jossain vaiheessa ollut myös osa yliopistoa. On tästäkin kyllä aika komeat näkymät. Tultiin tällaiseen mestaan, missä lounasaikaan asti saa valita itse burgerin ja sitten tuo sen sidein ja burgerin hinta mukaan sitten määräytyy ja sitten saidittua sen kiinteän lisähinta ja siihen kuuluu vielä sitten limu ja jälkiruoka kuuma juoma. Otettiin molemmat tästä klassik burgerit eri ranuilla. Ainakin ekan haukun jälkeen voi sanoa, että aika sellainen kuivakka ja mitään sanomaton maku jäi burgerista, että ei maistunut hirveästi mikään. Näin on tietysti tuonne neljän oman soossin valikoima, että aina ravintoa omat soossit ilmeisesti, mitä voi lisäillä tänne ja varmaan joutuukin moni lisäilemään. Miltäs Jonista maistuu? Ihan ok perusburger, ei mikään spessu. Olis tullut tää burgerin huutaisi jotain parempaa kastiketta sisälle. Parempaa kastiketta ja ylipäätänsä sitä kastiketta vähän enemmän ehkä mun mielestä. Hyvää huomenta. Tässä vielä vähän suotellaan eilistä käärien kakkosia Euroviisuissa, että kyllä yleisöäänet meni mun mielestä paremmin. Lähettäis varmaan vielä tässä aamulla ennen kuin siirrytään Berliiniin, niin tutustumaan vanhan kaupungin johtava taidemuseoon, Museum der Bildenden Kunsten. Sieltä pitäisi löytyä paljon saksalaista keskiaikaista taidetta ja on myös sitten vaihtuvia näyttelyitä, niin lähdetään tutustumaan sinne. Nyt ollaan täällä museossa sisällä ja netissäkin sanottiin, että
tänne on aika, tää on aika hauskan näköinen rakennus ulkoapäin ja sitähän tää on. Ja itse asiassa tästä sisältäkin on tälleen arkkitehtuurisesti hieno. Me tultiin kyllä jostain takaoven kautta, pitää vielä tuo etupoikki katsoa, mutta tuosta mun takaa lähtee suoraan hissi ylös, niin ei muuta kuin sinne ja lähdetään tutustumaan. Iso hissi. Nyt on iso hissi. On ainakin tilaa hengittää hississä. Ja mahtuu isompi kaverikin kumartamatta sisään. Markkainenkin mahtuisi. Mä pyrin ehkä eniten näitä esteettömyysjuttuja tai mun kokemuksia pyörätuolissa välittää täältä, että en ole sitten taidehistoriaa kertomaan sen tarkemmin, mutta ainakin tähän mennessä on ollut tosi tasaiset reitit, ettei ole hissiä kynnyksiä ja sisäänkäynnissäkään ei mun mielestä ollut suurempaa kynnystä. Vielä katsotaan, että löytyykö jostain täältä museosta invaveskiä. Museo on tosiaan tällaista tasasta reittiä, eikä löydy tuollaisia kynnyksiä. Täältä löytyy myös invavessa. Ainakin tämä ensimmäinen ovi aukeaa tälleen. No jatketaan. Ihan hyvin hyvän kokoinen tilava invaveski löytyy. Ainakaan meikäläiseksi. Ja ihan hyvän kokoinen invaveski löytyy ja kaikki nämä ovet aukeaa tuota nappia painamalla. Sitten museokierroksen lomassa, kun on pistäytynyt tähän kahvio invavessaa pitämään huolta tarpeestaan, niin voi myös sitten pitää näistä ravinnollisista tarpeista tai ihan vaan nautinnollisista tarpeista huolta, että tässä on tämmöinen kiva kahvio ja täältä saa vaikka jäniä leivoksia ja suklaakeksejä ja kahakalta kermavahdolla, niin kyllä jaksaa museota kierrää. Nyt on aika Leipzigissä tullut päätökseen ja lähdetään kohti jatkaa sellainen tunnin reilu matka Berliiniin. Leipzig oli tosi mukava noore. Mä oon ollut vaan itse tosi puolikuntoinen täällä, niin ehkä on jäänyt kuvaamatta vähän enemmän kuin, tai ehkä on kuvattu vähän vähemmän kuin oli tarkoitus alun perin. Tää Seaside Park Hotel toimii ihan hyvin pyörätuolissa, että tosiaan huoneesta löytyi sellainen säädettävä suihkutuoli ja aamupalapaikan vieressäkin on invavessa heti ja aamupalaa ei nyt valitettavasti kuvattu täältä paikasta, mutta sekin oli oikein hyvä, että muun muassa saksalaisia loistavia makkaroita löytyi. Niin toivottavasti joku innostuu tämän videon perusteella myös Leipzigin reissaamaan, että suosittelen.